Hydrofiber-teknologia muuttaa haavanhoitoa ainutlaatuisella sidosteknologialla. Reagoi. Sidokset, joissa käytetään hydrofiber-teknologiaa, reagoivat haavaympäristön muutoksiin muodostamalla yhtenäisen geelin, joka ylläpitää kosteustasapainon koko sidoksen käytön ajan. Hopea. Jos bakteerien määrä haavassa kasvaa, myös infektioriski kasvaa. Hopeaionit, jotka on lisätty hydrofiber-teknologiaa sisältäviin sidoksiin, aikaansaavat laajakirjoisen antimikrobisen vaikutuksen. Bakteerit sitoutuvat sidokseen ja tapetaan. Entsyymien, kuten metalloproteaasien matriksi, aktiviteetit laskevat hopeaionien läsnä ollessa, mikä on osoitettu in vitro-testissä. Hydrofiber-teknologia muodostaa hopeaionien varaston sidoksen sisään. Hopeaionit ovat käytettävissä tarvittaessa ja reagoivat lisääntyneeseen bakteerien määrään tai entsyymien aktiviteettiin lisäämällä hopeaionien määrää in vitro-testin osoittamalla tavalla. Tämän vuoksi antimikrobinen vaikutus säilyy koko sidoksen käytön ajan.